Moikka! Lapset just nukahti tuossa autoon ja ajattelin, että on hyvä vaihe tehdä seuraavaa videopostausta. Eli tultiin tosiaan just nyt äsken tuolta Hämeenlinnan kuukausimarkkinoilta. Siellä oltiin Kokoomusteltalla tavattavissa ja nyt olisi sitten tarkoitus tehdä soittoja mahdollisille tiimiläisille ja yrittää saada porukkaa taas lisää porukkaa kasaan. Ja aika pitkä lista. Nyt tehtiin lauantaina tosiaan se palaveri ja tehtiin listaa, että mitä kaikkia tehtäviä pitäisi tässä parin seuraavan viikon aikana tehdä. Ja on kyllä aika yllättynyt, että kuinka pitkä siitä listasta tuli. Eli viimeksi kun lähdin kunnallisvaaleihin itse ehdokkaana, niin silloin lähdin pari kuukautta ennen vaaleja ja silloin tuli kauhean kiire sitten tehdä kaikenlaista. Ja nyt ajattelin, että 10 kuukautta aikaa, että hyvin kerkeät voi ottaa alkuun vähän rauhallisemmin ja katsella, että miten tämä tästä lähtee, mutta nyt tuntuu, että ei tässä olekaan hirveästi aikaa vaan katsella, vaan että tekemistä riittää nyt jo. Eli ei sitten muuta kuin hommi.